SP500 sen kun takoo vaan uusia ennätyslukemia tauluun. Onko se uhka vai mahdollisuus? Mietitään sitä tänään. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikäläinen taas jälleen kerran keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime jaksossa niin me puhuttiin vähän siihen malliin, että sitten kun SP500 boksauttaa sen 5 tonnin rajan, niin sitten olisi ehkä ihan hyvä ottaa shorttiin, niin menikö shortit kehiin jo? Ei ole vielä shortteja. Kui? No mä ajattelin, että mä otan ainakin vielä tämän tiistain inflaatioraportin, mikä saadaan siis tänään kun kuvaillaan, ja sen jälkeen, riippuen vähän siitä, että minkälainen raportti saadaan, niin avaan ainakin puolet positiosta tai koko positio. Onko se niin, että se saattaa heilauttaa sitä mihinkä tahansa suuntaan vai koetko, että se tulisi olla nimenomaan osakemarkkinoita laskeva tekijä? Mä itse koen, että se inflaatioraportti on todennäköisemmin osakemarkkinoita nostava tekijä, eli silloin mä voisin saada sen shortin vielä parempaan hintaan. Ja muutenkin mä haluan, että toi tämän kuukauden suurin makrojulkaisu on pois tieltä, jonka jälkeen on parempi ottaa sitä näkemystä. Aloitellaan tämä jakso taas näillä graafeilla ja SP500 päivägraafit kyseessä tuttuun tapaan. Viimeis kun kuvailtiin, niin just kerroin sitä, että olin myynyt sen mun SP500 longin suurin piirtein näillä kohdin. Ja no yllättäen nyt sitten totta kai markkina ottaa vielä sen viimeisen pompun ylöspäin sen takia, kun Tuomas on saatu hyvin heitetty pois kyydistä. Ja nyt sitten aika tuommoista niin jännän näköistä myyntipainetta tonne on kumminkin tullut tuossa 5040, kun on päästy, niin sen jälkeen sitten on kumminkin myyjät olleet aggressiivisempia ja sen takia tuommoinen myyntihäntä tullut. Luuletko, että tässä nyt olisi niin kuin ainakin väliaikainen huippu? Tosiaan, kuten sanottu, niin tänään tulee vielä inflaatioraportti, se saattaa heilauttaa markkinaa sen verran suuntaan tai toiseen, että käytännössä voidaan vielä rikkoa tuo huippu. Mutta luulisin, että tässä suurin piirtein 100 pisteen sisällä se väliaikainen huippu nyt olisi, että nyt on ollut sen verran euforista meininkiä tuolla markkinalla. Tietyt osakkeet on niin kuin raketoinut ihan kuin olisi 2020 vuosi ja näyttäisi siltä, että tarvitaan jonkunlainen pieni hengähdystauko ja se oikeastaan osuu aika hyvin tuon kausivaihtelun kanssa yksin. Eli usein tämä vuoden alku on aika vahvaa, mutta sitten helmikuun puolivälistä maaliskuun puoliväliin on hieman heikompi jakso. Eli odotan, että etenkin nyt kun tämä markkina on ollut näin vahva, niin tämä voisi osua siihen kausivaihtelun piikkiin semmoinen pieni tasottumisjakso. En tiedä, miten syvää korjausta saadaan, tuskin hirveän syvää, koska niin moni on nyt missannut tämän aivan valtavan liikkeen ylöspäin tuolla markkinoilla, että kaikki haluaa ostaa sitä korjausliikettä, silloin ne korjausliikkeet yleensä on aika mietoja. Eli en odota välttämättä mitään isoa korjausliikettä, mutta kuitenkin semmoinen, mitä niin kuin uskaltaa lähteä shorttaamaan. Ja tässä on ollut aika hyviä onnistumisia nyt viimeisen kuukauden aikana tuolla omassa salkussa, niin sen takia myös uskaltaakin tässä niin kuin vähän trendiä vastaan taistella, mutta tämä on niin overextended oikeastaan tämä trendi tällä hetkellä, että pystyy niin kuin hieman ottamaan riskiä tässä ja riskeeraamaan alle 2% kuitenkin tuosta salkusta, eli hyvin pieni trade shorttipuolelle. Ja myös kuukausitilastojen mukaan tämä helmikuu on selkeästi niin kuin yksi näistä vuoden heikoimmista kuukausista, että ei ole väliä, että katsotaan viimeistä 10 vuotta, 20 vuotta näitä vaalivuosia vai oikeastaan mitä periodia, niin usein ollaan negatiivisen puolella helmikuussa, nyt kun ollaan menty jo aika monta prosenttia ylöspäin, niin se voi olla, että tässä vaaditaan jonkunlaista korjausta, jolla jopa päätä sitä helmikuuta tuonne nollan tienoille, niin kuin usein on tapana päättää. Ja onhan tässä takana aivan uskomaton nousuputki. Et etenkin kun mennään tuonne viikkograafille katsomaan, niin viimeisestä 15 viikosta 14 viikkoa on ollut nousuviikkoja. Ja viimeksi tuommoinen samanlainen putki on ollut vuonna 1972. Eli niin pitkä aika on siitä, että ollaan nähty näin vahva nousuputki markkinoilla ja vastaavia 14/15 nousuputkia ollaan nähty 4 kappaletta SP500 historiassa ikinä. Ja koskaan niiden aikana ei olla noustu yli 20%, nyt noustiin 22,5%. Eli niin kuin monella tapaa tässä taas niin kuin ollaan nähty historiallisen vahvaa nousua. Se on niin kuin
Tästä eteenpäin katsottaessa, kun katsotaan vaikka 6 kuukauden, 12 kuukauden päähän, niin se on hyvä asia, että me nähdään todellista vahvuutta tuolla markkinalla, mutta lyhyellä aikavälillä se voi vaatia pientä voittojen sulattelua ja kotiuttelua tässä ennen kuin se seuraava liike ylöspäin sitten jatkuu. Et jos katsotaan ihan tilastoja, niin käytännössä 12 kuukautta tällaisten näin vahvojen nousujen jälkeen ne tuotot on keskimääräistä vahvempia. Eli vahvistaa sitä samaa asiaa, mitä me ollaan puhuttu, että vaikka tehdään uusia huippuja, niin se on ennemminkin hyvä aika ostaa kuin se, että kannattaisi lähteä myymään. Et silloin kun ollaan vahvassa nousutrendissä, meillä ei ole mitään vastusta oikeastaan tuolla yläpuolella tällä hetkellä. Eli kukaan indeksiin sijoittanut ei ole tappiolla, eli ei ole semmoisia markkinatoimijoita, jotka odottaa, että päästään takaisin johonkin hintaan, jotta he voi myydä vaikka sitten nollatuotolla tämän pitkään tappiollisena olleen position. Eli se on niin kuin hyvä merkki ja usein vaan tarkoittaa sitä, että se nousu jatkuu, vaikka se ei koskaan mene suoraan linjaan, vaan vaaditaan välillä semmoista aaltomaista liikettä. Ja tässä voisi olla sen pienen aallon huipun harjan paikka ja otetaan pieni korjausliike alaspäin. Ja sama tarina oikeastaan kaikissa näissä muissakin indekseissä, eli Nasdaq ihan prosentuaalisesti nyt viime aikoina ollut vielä vahvempi oikeastaan. Sitä on nimenomaan noita tekoälyyhtiöt, teknologiayhtiöt vienyt erittäin vahvasti ylöspäin ja se näyttää hyvinkin pitkälti samalta teknisesti kuin tuo SP500. No Russell, joka on ollut selkeästi niin kuin heikoon ja otti iso korjausliikettäkin tuossa vuoden alusta lukien, niin ne on palannut aika pitkälti tuohon vuoden alun tasoille nytten. Ja tämä korjausliike, mikä me nähtiin, niin oli aika jyrkkä ja syväkin oikeastaan, että 8% suurin piirtein korjattiin. Toki se tuli tämän 27% nousun jälkeen, eli siinä mielessä, ja niin kuin suhteessa tähän isoon nousuun, niin tämäkin on ollut ihan terveen näköinen, ja jos katsoo näitä liukuvia keskiarvoja, miten ne toimi tässä, niin oikeastaan aika niin kuin loogisesta paikasta löydettiin myös tukea tässä indeksissä. Mutta tässäkin voi olla niin kuin hetki tätä sivuttaisliikettä tiedossa, ennen kuin saadaan se breakoutti ylöspäin. Ja sen jälkeen uskon, että nähdään niin kuin vahvasti ja laajalla rintamalla, jos ja kun tuossa 2 kuukauden päästä se liike lähtee ylöspäin, niin silloin voi olla niin kuin hyvä aika oikeastaan olla missä vaan osakkeissa, kun nyt on ollut hyvä aika olla tietyissä osakkeissa tässä vuoden alussa. Jos kierretään samalla rahalla koko maailman ympäri, niin mitä Saksaan kuuluu? No Saksassa menee ihan nätisti, että ei ole nähty samanlaista nousu-ilotulitusta niin kuin noissa Jenkkien pääindekseissä, mutta kuitenkin viimekin viikolla tehtiin Saksassa kaikki aikojen huippu. Ja tämä on niin kuin aika mielenkiintoista ottaen huomioon se, että Saksa on kuitenkin käytännössä taantumassa tällä hetkellä ja siellä moni noista niin kuin makroindikaattoreista ja datoista näyttää edelleenkin alaspäin. Eli siellä niin kuin huolimatta kaikesta siitä heikkoudesta, niin osakemarkkinoilla kuitenkin menee erittäin hyvin. Toisin kuin sitten täällä meidän koto-Suomessa, eli se aliperformanssi vaan tuntuu jatkuvan täällä Helsingissä ja vuoden alusta ollaan selkeästi useita prosentteja miinuksella ja muutenkin tämä liike, mikä saatiin, niin ei oikeastaan niin kuin ollut yhtään niin vahva kuin noissa muissa pörsseissä ja ollaan erittäin kaukana tuolta kaikki aikojen huipuista. Et jos katsoo vaikka Ruotsiin, niin sielläkin nuo isot yhtiöt ja pääindeksit huitelee siellä suurin piirtein vanhoissa huipuissa, mutta Suomi on jostain syystä täysin unohdettu ja jäänyt tänne niin kuin pitämään peräpäätä. Et toki tuolla taas niin kuin yhtiötasollakin, kun katsoo, niin nuo meidän isot pääyhtiöt, etenkin kurssiliikkeiden perusteella UPM, Neste, -15% suurin piirtein molemmat vuoden alusta lukien, heikkoja osarireaktioita, niin vetää indeksiä alaspäin, eli ne muutamat suuret yhtiöt kontrolloi aika paljon meidän indeksiä ja ne ei ole missään nimessä lähtenyt tuohon nousuun mukaan. Et se on jälleen se heikko sektorijakauma, joka rokottaa, mutta myös se yhtiökohtaiset ongelmat, jotka edelleenkin tuntuu niin kuin pitävän pinteestä Helsingin pörssiä. No mutta mites Bitcoin? Siinähän me saatiin Selten News sen jälkeen, kun saatiin tämä ETF-tieto julki, mutta sen jälkeen niin nyt sitten ollaan yhtäkkiä taas noustu kumminkin semmoinen 30 pinnaa ja ollaan taas vedetty uudet parin vuoden huiput. Joo, näin tehtiin. Se kooli ainakin osui aika hyvin, että odotin sitä 20% tiputusta ja sanoin, että ostan sen jälkeen ja se osui ja upposi kyllä, että sain ladattua tuosta alle 40 tonniin bitcoinia ja nyt tosiaankin 30% tuotto 3 viikossa, niin tämähän on jo toinen 30% onnistuminen tässä ilman vipua nyt viimeisen 3 viikon aikana. Eli eka asui se Volvo ja nyt tämä Bitcoin, niin salkku kiittää kyllä näistä. Eli ostin sitä tuohon niin kuin suoraan tiputukseen, sen jälkeen toki saatiin aika kivan näköinen kynttilä sinne. Ja itse asiassa, jos katsotaan viikkokynttilöitä, niin tämä on vielä kivemman näköinen. Eli tämä on niin kuin se kohta, missä saisi tuosta ostettua 40 tonnin alapuolelta. Eli aivan loistavan näköinen viikkokynttilä,
nousutrendissä. Päiväkynttiläkin on samalla näköinen ostopaineesta kertova kynttilä. Eli oikeastaan juuri mikään ei teknisesti voisi näyttää paremmalta. Ja tämä Bitcoinin nousutrendi vaan näyttää vahvistuvan, eli kun se on ollut jo todella pitkän aikaa vahva siellä päivägraafilla, niin nyt se on myös todella vahva tuolla viikkograafilla, eli täälläkin on nämä liukuvat keskiarvot kääntynyt nyt oikeaan asentoon. Ja toki volatiili omaisuusluokka, tämä heiluu edes takaisin, eli tämä varmastikin voi tehdä 10% korjauksia tässä niin kuin hyvinkin lyhyellä aikavälillä, kun ollaan noustu 30% 3 viikossa. Eli se on ihan täysin odotettavaa. Mutta nyt jos tämä 50 tonnin raja rikotaan ylöspäin ja saadaan pysyvästi rikkoutumaan ylöspäin, niin kyllä toi alkaa näyttää erittäin hyvältä ja tosiaankin toi halving lähestyy ja yleensä etenkin sen jälkeen hyviä asioita tapahtuu, eli pari kuukautta suurin piirtein enää tuohon halvingiin ja loppuvuosi, niin kuin ollaan puhuttu, niin erittäin härkämäisin lasein lähestyn tätä ja yleensä tuossa omassa salkussa on tehnyt treidejä. Eli on myynyt kun on saanut hyvät tuotot niistä. Usein on käynyt niin, että ne nousut on vaan jatkunut siellä, mutta toki se ei haittaa, kun tekee tämmöistä swing-treidausta, niin aina löytyy jostain niitä uusia paikkoja. Mutta nyt mä ajattelin, että Bitcoinin päällä istua tässä ja oikeasti niin kuin houdata, koittaa niitä istumanlihaksia myös tämän salkun kohdalla. Sulla on hyviä näyttöjä ton uraanin suhteen, että kun vaan istuu siinä ja se teesi toimii siellä taustalla, niin mikään hintaliike ei tapahdu parissa viikossa, vaan se kestää yleensä viikkoja, kuukausia, jopa vuoden, että se tapahtuu se, mitä odottaa siellä markkinalla. Ja oma odotus on se, että Bitcoininkin suhteen mennään uusiin huippuihin, niin istutaan nyt kyydissä ja nautitaan siitä. Tuloskausi Jenkeissä alkaa olla aika lailla taputeltu kaikkien ainakin tärkeimpien tulosjulkistajien osalta, ja ilmeisesti ainakin sijoittajia on tämä tuloskausi lämmittänyt, koska SP500 on vetänyt niin vahvasti ylöspäin, mutta mitä siellä on tuloskaudella nyt sitten oikein käynyt? No, tässä kävi sillä tavalla, että vuoden vaihteessa odotettiin, että tulokset nousee sen suurin piirtein 1,5%, mutta kun tultiin tuloskauteen, niin tulosennusteita oltiinkin vedetty alaspäin ja oltiin siellä suurin piirtein -2% tasolla, josta sitten tietysti ylitettiin nämä tulosodotukset, 75% yrityksistä ylitti ne, ja toteuma tässä vaiheessa on se, että lähes 3% tuloskasvua nähtiin neloskvartaalilla. Eli aika hyvä tulos ja liikevaihto nousi kanssa 3,9% ja ohjeistukset tulevaisuudesta ihan ok, ei mitään isompia pettymyksiä, eli kaikki nämä on oikeastaan kannatellut kyllä indeksiä ja niin kuin odotuksia tälle vuodelle. Eli mitä tuossa nyt tapahtui, kun kuitenkin päästiin plussalle tuossa neloskvartaalin kohdalla noiden tuloksien suhteen, niin koko vuosi aivan hienosti plussalle. Eli tuloskasvu vuonna 2023 0,9%, mikä tarkoittaa sitä, että me nähtiin 3. peräkkäinen vuosi, kun tulokset kasvoi. Ja huomattavaa se, että vaikka meillä oli tuossa karhumarkkina kesken tätä tuloskasvua. Ja oikeastaan nähtiin myös se lyhyt tulostaantuma, eli kun kvartaalitasolla siellä kyllä nähtiin niitä laskevia tuloksia useampi kuukausi putkeen, mutta kun ne ajoittuu sopivasti tuossa vuosien välillä, niin kuitenkin joka vuosi, koko vuositasolla tarkasteltuna nähtiin nousevia tuloksia. Ja nyt tosiaankin ennemminkin tulosennusteista voi lukea, että nähdään selkeitä kiihdytystä, kun mennään tästä eteenpäin. Eli tuo vuoden 2024 koko vuoden tuloskasvuennuste on 11%. Ja siitä vielä kiihdytettäisiin sitten vuoteen 2025 13%. Ja miltä se näyttää vielä kvartaalitasolla, niin nähdään tästä. Eli oikeastaan toi kolmoskvartaalin supervahva tuloskasvu 4,7% mahdollisti sen, että toi vuosi plussalle yhdistettynä tuohon ihan semivahvaan 2,9% kasvuun tuossa viimeisellä kvartaalilla. Ja nyt nähdään, että se tuloskasvu tosiaankin lähtee kiihdyttämään tästä, eli ykköskvartaalille odotetaan 4% tuloskasvua, mutta siitä seuraaville sitten 9%, 8% ja neloskvartaalille hurjaa lähes 18% tuloskasvua. Eli niin se pörssi vaan hienosti ennusti tämänkin käänteen silloin vuonna 2022 ja lokakuussa, kun saatiin se pohja, että tästä eteenpäin niin tulokset alkaa taas kasvaa. Kyllä, ja tulokset kääntyi selvälle kasvu-uralle sitten vuosi siitä eteenpäin, eli toisella vuosipuoliskolla vuonna 2023. Ja mikä niitä tuloksia erityisesti nyt on nostanut tässä viime aikoina ja tulee vielä nostamaan etenkin tässä vuoden alussa, on nuo isot yhtiöt, eli toi Magnificent Seven, niin se on ollut se tuloskasvumoottori tässä viime kvartaaleilla, ja tuosta oikeanpuolimasta kuvasta näkyy hyvin, kuinka sen odotetaan myös vastaavan suurimmasta tai oikeastaan koko siitä tuloskasvusta tässä ykköskvartaalilla ja isosta osasta siitä myös tuossa kakkoskvartaalilla, mutta sen jälkeen tilanne kääntyy.
Eli tuohon vuoden loppuun odotetaan sitten tuloskasvua laajemmin myös muilta yhtiöiltä. Ja tuolla vuoden viimeisellä kvartaalilla nähdään, että se tuloskasvu on suurempaa jo sitten näissä 493 yhtiössä kuin noissa isoimmissa 7. Eli se kun graafillakin katsottiin sitä pienyhtiöindeksiä ja sanoit, että mahdollisesti tämä lähtisi vähän niin kuin nousee tästä paremmin kuin nyt nämä isommat indeksit, niin tämähän myös vähän kielii siitä, että nämä pienemmät yhtiöt vuoden loppua kohden performoisi paremmin. Joo, ja itse asiassa sama me nähdään tuolla, jos katsotaan SP600-indeksiä, mikä on pienyhtiöindeksi, niin sielläkin nähdään, että vuoden loppua kohti lähtee ne tulokset selkeäseen kasvuun. Eli tosiaankin, jos nämä toteutuu, nämä odotukset, niin se kyllä niin kuin mahdollistaisi sen, että nähdään sitä laaja-alaisempaa nousua tässä seuraavan puolen vuoden aikana, kun sitä aletaan hinnoittelemaan myös tuonne kursseihin. Mutta mitä tämä viime aikojen kurssinousu on tehnyt nyt noille arvostuksille, eli tässä nähdään tosiaankin tuo eteenpäin katsova PE SP5 osalta, ja tässä tosiaankin isoa roolia näyttelee nyt noin kaikista suurimmat yhtiöt, joiden markkina-arvot on niin järisyttävän suuria, että ne on nyt suurin piirtein 30% koko tuosta indeksistä noin suurimmat yhtiöt, eli ne ohjaa myös arvostusta aika selkeästi. Ja tässä nyt nähdään, että tuo arvostuskertoin alkaa pikkasen karkaamaan tuolta pidemmän aikavälin keskiarvosta, eli nyt tosiaankin pitää alkaa näkymään sitä tuloskasvua siellä, joka oikeuttaa tämän arvostuskertoimen nousun. Mutta toki, kuten äsken todettu, niin sitä tuloskasvua odotetaan etenkin tuolle toiselle vuosipuoliskolle, niin toteutuessaan se auttaa kyllä taas tänne arvostuskertoimien puolelle. Eli ei ole missään oikeastaan näkyvissä mitään kuplaa, mistä jotkut puhuu, mutta tosiaan se tuloskasvun pitää alkaa tulemaan läpi sieltä tänä vuonna ja ensi vuonna. No kaikki tämä nyt kuulostaa totta kai tosi hyvältä ja härkäseltä, mutta mitä ne mahdolliset uhat nyt sit voi oikeastaan olla tässä vaiheessa, kun kaikki näyttää näin hyvältä? No otetaan pitkästä aikaa pikkasen näitä negatiivisiakin pointteja, koska ihan kaikki ei ole vielä niin ruusuisesti, että ollaan niin kuin jollain tavalla mun mielestä kääntymässä tuolla taloudessa, mutta kuitenkin löytyy niin kuin tiettyjä indikaatioita siitä, että ainakin tietyissä osin talous nyt jarruttaa, ja se varmaan johtuu nimenomaan niistä korkeimmista koroista, ja pikkuhiljaa ne alkaa tekemään sitä vaikutusta, mutta ne vaikutukset on vaan niin kuin vielä harvinaisia, ja niitä näkyy siellä sun täällä. Mutta kuitenkin nostetaan esiin, että jos tämä tilanne jatkaa kehittymistä, ja ne korot pysyy liian korkealla liian pitkään, niin se voi aiheuttaa vielä sitä laaja-alaisempaa hidastumista. Eli tässä tosiaankin on keskuspankki Fedin, Philadelphian aluepankin keräämää tilastoa. Ja kun puhutaan näistä erilaisista tilastoista, niin me puhutaan välillä näistä niin kuin leading-indekseistä, jotka ikään kuin pyrkii kuvaamaan sitä lähitulevaisuutta. Ja sitten on tämmöiset kuin coincident-indeksit, jotka kuvaa sitä nykytilaa. Ja tässä tosiaankin tämä indeksi on kerätty erilaisista parametreista, joihin kuuluu toi uusien työpaikkojen määrä, työttömyysaste, keskimääräiset työtunnit teollisuudessa sekä sitten palkat. Ja näiden perusteella muodostuu tämä indeksi, ja mitä tähän kuvaaja nyt on piirretty, niin tähän on piirretty osavaltiokohtaisesti, kuinka monessa osavaltiossa kasvu näillä edellä mainituilla parametreilla mitattuna on alle 1%. Ja niin kuin tästä nähdään, että yleensä silloin, kun se alkaa kiihdyttämään ja yhä useammassa osavaltiossa kasvu tipahtaa sinne alle 1%, niin usein siitä on seurannut taantuma. Eli taantumat on merkattu noilla harmailla tuohon historiaan, ja silloin kun sininen pomppaa yleensä tuonne 30% suurin piirtein, missä nyt ollaan, niin siitä on seurannut taantuma historiassa. Eli mistä tämä kertoo, on se, että osassa osavaltioista talous selkeästi alkaa hidastumaan. Jos vielä tiukennetaan noita kriteereitä ja katsotaan sitten, että kuinka monessa osavaltiossa kasvu on nollan alapuolella, eli nähdään supistumista, niin tässä taas nähdään, että toi lukema tipahtaa luonnollisesti, ja se on tuossa jossain 17% tienoilla suurin piirtein. Ja tuossa oikeanpuolenmaisessa taulukossa nähdään sitten taas osavaltiotasolla, että kuinka monesta kasvu on, kuinka monessa talous sitten taas supistuu. Niin nähdään, että kasvu, eli nuo vihreät osavaltioita selkeästi voitolla, ja noita punaisia on muutama, mutta riskirajoilla, eli noita keltaisia alkaa olemaan myös aika monta. Eli tosiaankin ei haluttaisi nähdä nytten, että yhä useampi osavaltio valuisi tonne supistuvan talouden puolelle, koska tässä, niin kuin tuossa edellisessäkin kuvaajassa nähdään, että kun yhä useampi alkaa valumaan sille puolelle, niin silloin on yleensä seurannut taantuma.
No toppuutellakseni nyt tässä, niin tuossa näköjään 86 on käyty tuossa rajan yläpuolella ja sen jälkeen tullut takaisin alasi, että noita tommosia nollasta ylöspäin kohonneita arvoja ei ihan hirveästi ole, että tuossa nyt silmämääräisesti muutama tommonen yritys, mutta sitten kun tämä nykyinen tilannehan on aika lailla tuolla niin kuin danger zonen alueella samaan tapaan kuin 86, niin voisi ehkä olettaa, että voidaan väistää se taantuma taas vähän niin kuin hilkulla kuin 86, tai sitten vedetäänkin ihan tappiin taas nämä arvot kuin kaikilla näillä harmaillakin alueilla. Joo, kyllä tässä niin kuin tiettyä kehitystä siihen suuntaan on, että käytännössä voitaisiin olla menossa väärään suuntaan, mutta niin kuin ollaan aikaisemmissa jaksoissa puhuttu, niin monessa talouden indikaattorissa ja luvussa nähdään tällä hetkellä enemmänkin jo kääntymistä siihen niin kuin parempaan suuntaan. Et ehkä tässä kuitenkin käy niin, että pelastutaan niin kuin viime hetkellä, niin kuin ollaan puhuttu, vaikka ollaan oltu jo menossa siihen väärään suuntaan. Mutta kuitenkin pidetään silmällä kaikkia näitä. Että kyllä tässä niin kuin vielä nämä korkeat korot, kun ollaan yli 5%, niin historiassa niin korkeat korot ei juuri ole ollut aiheuttamatta sitä taantumaa. Et nyt olisi tärkeää saada ne korot hieman alemmas ainakin, jolloin on edelleenkin kiristävät, mutta ei ole niin kiristävät kuin ne on tällä hetkellä, jotta ei lähdetä liian pitkälle siihen väärän suuntaiseen kehitykseen, koska silloin sitä kehitystä on vaikea niin kuin kääntää. Ja otetaan vielä toinenkin asia, mitä on itse pitänyt silmällä, eli tuntuu siltä, että nuo asuntoluotot ei tule olemaan se ongelma ainakaan tässä syklissä. Mutta yksi, mikä ehkä hieman voi aiheuttaa ongelmia, on sitten nuo autoluotot. Eli autothan nousi tuossa inflaatiopiikissä niin käytetyt kuin uudetkin ihan merkittävästi niiden nimellishinnat ja samaan aikaan sitten kun korot on pompannut, niin näissä on myös sitten vaihtuvakorkoisia korkoja tai muutenkin paljon korkeampia korkoja näissä autoluotoissa, jolloin nyt nähdään se, että yhä isompi osa näistä luotoista on jäänyt maksamatta, ja tämä maksamattomien autoluottojen kehityssuunta on tällä hetkellä hieman huolestuttava. Ja kuten taas näkyy, tässäkin on merkattu taas punaisella noita taantumia, että yleensä kun nähdään tämmöinen kulmakerroin näiden maksamattomien luottojen määrässä, niin usein taloudessa ei silloin mene kovin hyvin. Ja jälleen niin kuin haluttaisiin nähdä, että tämä ennemminkin tasaantuu ja kääntyy sitten alaspäin tästä, koska jos tämä kehitys taas jatkuu pidempään, niin sekin voi kertoa sitten jonkunlaisista ongelmista tuolla syvemmällä taloudessa. No nyt kun meillä oli tässä erilaisia indikaattoreita, jotka väittää, että me periaatteessa oltaisiin niin kuin taantuman puolella, niin muutama jakso takaperin meillä taisi olla otsikkokin, että tällä kertaa kaikki on toisin, niin voiko oikeasti kaikki olla toisin tällä kertaa siinä mielessä, että me väistetäänkin se taantuma, vaikka nämä indikaattorit sanookin toisin? No, tällä hetkellä näyttää siltä, että näin tosiaankin voi käydä, että tosi monessa eri datapisteessä, mitä me katsotaan, niin ollaan semmoisissa luvuissa, joita harvoin nähdään muulloin kuin taantumassa. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, että missä ollaan jo käännytty. Eli yksi, mitä me ollaan täällä aikaisemmin katsottu, on tämä toimitusjohtajien luottamusindeksi. Ja tässä nähdään tosiaankin, että yleensä aina kun se saavuttaa tuommoiset pohjalukemat, missä tuossa käytiin oikeastaan vuonna 2022-2023, niin silloin ollaan nähty taantumia. Nyt ollaan käytännössä jo niin kuin vuoden ajan noustu noista pohjalukemista ylöspäin ja nähdään, että se käännös on tosiaankin tapahtunut tuolla ja se luottamus on ennemminkin paranemaan päin eikä huononemaan päin. Ja tässä niin kuin nähdään, että tällä kertaa tuokaan ei aiheuttanut sitä taantumaa, tuommoinen indeksilukema, mikä aikaisemmin on oikeastaan niin kuin nähty vain taantuma-tyyppisissä olosuhteissa. Ja tässä oikeastaan niin kuin tällä seuraavalla slaidilla on vielä tämä sama toimitusjohtajan luottamusindeksi, ja tässä on vähän vanhempi datapiste tuosta luottamusindeksistä, mutta tässä oli hyvin sidottu tuohon SP500-kehitykseen. Eli nyt tosiaankin tiedetään, että se on pompannut tuolta 22 pohjasta ja ylöspäin, niin voidaan myös katsoa, että milloin se on yleensä pohjannut historiallisesti, niin se on pohjannut käytännössä aina silloin, kun markkinakin on pohjannut. Ja tälläkin kertaa käytännössä näin on käynyt. Eli taantumaa ei tullut ja indeksi pohjasi ja ollaan nyt noustu uuteen nousumarkkinaan. Ja markkinakatsauksen loppuun totta kai tämä sun master slide, missä on kiteytetty koko sun markkinanäkemys just per heti. Ja ensi viikolla Nvidian tulos. Siinä nyt varmaan sitten nähdään, että onko tämä tekoälybuumi nyt sitten totta vai ei. Et riippuen luvuista, niin jatketaanko tätä ikuista nousua vielä entisestään vai mitä tapahtuu? Tosiaankin Nvidia on vielä ihan mielenkiintoinen yhtiö, joka ei ole raportoinut tuloksestaan. Se ei sitä kokonaisuutena, sitä tulosta heilauta SP500 osalta juuri mihinkään, mutta se voi heilauttaa markkinasentimenttiä sen suhteen, että mitä ajatellaan tekoälystä tai miten markkina ylipäätänsä jaksaa ja voi. Eli se on ihan mielenkiintoinen vielä ensi viikon keskiviikkona.
Ja tämän viikon tiistaina tosiaankin ollaan tämän jakson ulostulle saatu, ja tuo inflaatioraportti käsitellään sitä ensi viikolla. Oma odotus on se, että se saattaa ennemminkin yllättää positiivisesti markkinoita, eli inflaatio onkin alhaisempaa kuin mitä nyt odotetaan, eli odotuksessa on, että se on 2,9 tai 3,0 riippuen vähän lähteestä, mistä sitä ennustetta katsoo. Ja kuten aikaisemmissa jaksoissa puhuttiin, niin nyt on mielenkiintoista nähdä, että onko tässä oudossa inflaatioympäristössä jotain, joka saattaisi heilauttaa enemmänkin tässä vuoden vaihteessa nimenomaan kaikkien näiden kausitasoitusten jälkeen tai inflaatio enemmän kuin mitä markkina tällä hetkellä odottaa, että se heilahtaisi. Se on hyvin mielenkiintoista nähdä. Mutta joka tapauksessa nyt näyttäisi ainakin siltä, että inflaatio edelleenkin jatkaa sitä alaspäin tulemistaan huolimatta siitä, että taloudessa enemmänkin kiihdytetään, uusia työpaikkoja tulee paljon, yrityksen tulokset on hyviä, ne kasvaa ja edes se Punaisen meren kriisi, joka on nostanut rahdin hintoja, ei ainakaan toistaiseksi vielä ole näkynyt noissa inflaatioraporteissa. Mites nuo SP500 sen tärkeimmät indeksitasot? Mun silmäni näyttää vähän kulahtaneelta, että pitäisikö niitä freesaa ensi jaksossa? Joo, tosiaan kun markkina jatkaa ylöspäin menemistä, niin voidaan päivitellä taas noita tasoja ja ikään kuin nostaa sitä treilaavaa stop-lossia siellä ylöspäin ja laitetaan uudet tasot kehiin, koska ollaan noustu niin paljon. Eli nyt jos periaatteessa katsoo, että mitä tänäkin vuonna tuolla SP500 kohdalla tapahtunut, niin se tammikuun nopea dippi, mikä me nähtiin siinä ihan ensimmäisen viikon aikana, niin sieltä ollaan noustu jo 7% ylöspäin. Että jos siinä tammikuun alussa tuntui siltä, että kun takana oli se yksi niistä vahvimmista nousuista, joka oli se melkein 20%, niin tuntui, että eihän tämä markkina voi jatkaa nousua, niin nyt taas tuntuu siltä, että voiko se laskisi edes niille tasoille, missä oltiin silloin vuoden ensimmäisellä viikolla, jotta pääsisi ostamaan. Ja valitettavasti voi käydä niin, että niille tasoille ei nyt ainakaan vähän aikaa ole paluuta, vaikka jonkunlainen korjausliike nähtäisikin tuolla markkinoilla. Ja aivan normaalisti kurkistetaan meidän salkkuihin myös, ja Bitcoinista puhuitkin jo, että sehän on ihan hyviä nousuja tässä tehnyt, hyvin avittanut sun salkun jo melkein 10% YTD-tuottojen osalta, että mulla alkaa pikkuhiljaa puntit tutista tässä, kun ei tule näin kovaa vauhtia ylöspäin tässä, mutta osuuko mun vanhoihin laserleikattuihin silmiin tuolla Finnair tuolla sun salkussa? Eikö se merkintäoikeusanti mennyt jo ja se on vähän niin kuin se keissi jo ohi vai mikä tässä on nyt kyseessä? No se oli ja meni ja siinä tuli hyvät 20% tuotot siinä ekassa treidissä. Nyt kun Finnair pakitteli 10% alaspäin, niin mä ajattelin, että mä otan tuohon osariin vielä vähän pienemmän treidin. Tässäkin uskon, että on pikkasen niin kuin mahdollisuuksia siihen samaan semmoiseen epäsymmetriseen tuottoon. Eli en usko, että niin semmoinen vähän heikompikaan raportti hirveästi laskee Finnairia, mutta taas vahvempi tai edes neutraali voi taas nostaa sitä enemmän. Eli sama kulma kuin tuon Volvon kanssa, ei tosin lainkaan niin kuin vahva näkemys tuohon Finnairiin kuin siihen Volvoon, mutta odotus on se, että sieltä tulisi ihan ok raportti. Ja oikeastaan myös se, että nythän justiinsa kerättiin 600 miljoonaa suomalaisilta rahaa Finnairin toimesta, joten eihän nyt voi näyttää kovin heikkoa raporttia tähän heti perään. Joo, se kuulostaisi kyllä vähän kiusalliselta. No mikä ei ole kiusallista, niin on toi sun vuosituotto, eli 15% tuon ensimmäisen 6 viikkoon, niin se pieksee ton mun vaan vähän yli 9% tuoton. Joo, kyllä se nyt edelleen lämmittää, mutta niin kuin sanoin tuossa ihan pari sekuntia sitten, että vähän puntit tutisee, kun sä tuut tuommoista hirveätä kyytiä, että tommosia kunnon loikkia. Että mulla tää on taas pikkuhiljaa tää niinku volatiliteetti pienentynyt täällä salkussa, vaikka tää salkku ollut todella volatiili nyt tässä viimeisenä vuosina. Mullakin on itse asiassa ihan pari oikeata veiviä tullut tehtyä siellä, että mä Camecoa vähän vähensin sen verran, että otin sieltä... Uraanifirmasta ensimmäinen myynti. Joo, kyllä. Se on niin kuin siis siinä mielessä merkittävä myynti. Että mä ehkä viime jaksossa vielä sanoin, että mä aion nyt istua näissä vielä pitkään, mutta ton Camecon osalta, kun se on kumminkin tosi iso firma tällä alalla, ja mä koen, että siellä se nousupotentiaali ei ole ihan niin iso, varsinkaan kun se on ollut todella vahva nyt viimeiset kuukaudet tässä, verrattuna sitten näihin vaikka pienempiin puljuihin, niin mä ehkä vähän siirrän sitä pääomaa sieltä sitten näihin kovempiin nousupotentiaalin omaaviin lappuihin. Toivon mukaan sitten oikeisiin kanssa, koska helpostihan siinä käy sitten se, että tulee valittu just ne huonoimmat. Mutta sitten mulla kanssa, kun oli sitä MicroStrategyä tuolla salkussa, niin se on kanssa ihan näppärät 50% ottanut tästä siitä ostosta, minkä tein tuossa joku aika sitten. Eli käytännössä vähän epäsuora sijoitus Bitcoiniin. Just näin. Ja mä jotenkin miellän sen samalla tapaa kuin nämä, että mullahan ei ole niinku varsinaisesti uraania salkussa. Mulla ei ole täälläkään Bitcoinia salkussa. Täällä on niitä, jotka toimii sen asian ympärillä, niin ne löytyy sitten tästä salkusta. Mutta jäädään jännittää, mitä se inflaatioraportti nyt sitten tuo tullessa. Että ilmeisesti säkin olit sitä shorttia ottamassa sen perusteella, että mitä se rapsa sanoo. Ja ensi viikolla varmaan nähdään, että menikö hyvin huonosti vai hyvin huonosti.
Ihmetellään ensi viikolla. Tehdään näin. Samat vanhat tutut jutut jälleen taas, eli muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, kommentoi algoritmien vuoksi ja kyllä te tiedätte. Ensi kertaa. Moro. Hyviä treidejä. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.